Englannissa yhdistyvät mielenkiintoisella tavalla toisaalta arkinen puoli ja toisaalta korkeiden tehtävien tuoma kimaluus ja kohtu. Mekin mielellämme laulumme aina ensimmäisenä Lauri Englannin kohdalla hänen korkeat valtiolliset ja kirkolliset tehtävät. Hän itse ei kuitenkaan pitänyt rameilusta, vaan oli enemmän käytännön läheinen työmyymä. Minun teki vaikutuksen, kun kuulin arkkipiispo Paarmalta, että Lauri Englannin kerrotaan lähteneen hoitamaan lasta kesken tilaisuuden vielä silloinkin, kun hän oli jo ministeri. Kyllä täytyy sanoa, että siihen aikaan se on ollut aika vallankumouksellinen ratkaisu. Tai että häntä kutsuttiin pyhäkoulupiispaksi, koska hän jatkoi pyhäkoulupitoa lapsille vielä korkeiden tehtäviinkin rinnalla. Meillä on tänään erinomaisen mielenkiintoinen seminaari edessä. Olemme saaneet arkkipiispa emeritus Jukka Paarman kunniavieraaksi kertomaan Lauri Englannin elämänpolun vaiheista. Idea Paarman kutsumisesta tuli siitä, että hän on juuri kirjoittanut kirjan Arkkipiispan talo, jossa kertoo talosta ja siinä asuneesta 11 piispasta perheestä. Lauri Englann heidän joukossaan. Jukka Paarma toimi 12 vuotta arkkipiispana ja on näin itsekin talon pitkäaikainen asukas. Kirjan lukiessa tulee hyvä mieli, niin lämpimästi ja hauskasti ja arkisten asioiden kautta Paarma kirjoittaa talon asukkaista, eikä unohda myöskään talonmiehiä että heidän perheitään. Kun olin nähnyt kirjan, ensimmäinen ajatus oli, että olisipa hienoa, jos voisimme saada Jukka Paarma tänne teulaan. Teulan pappilasta Lauri Englannin syntymäkodista mekin aloitamme tänään ilman matkamme. Erkkilän pappilan vaiheista kertoo opetusneuvos Kalervo Niemelä. Me olemme tottuneet täällä Teuvalla siihen, että yleensä se, mikä teuvalaisesta historiasta on tietämisen arvoista, ja se Kalervo melkein sen tietää, että jos ei tiedä, niin ottaa selville ja kohta pystyy kertomaan. Professori Markus Uksi käsittelee osuudessaan erityisesti Englannin merkitystä Suomen itsenäistymisessä ja valtiosäännön muotoutumisessa. Sen lisäksi, että Markku on julkisoikeuden johtavia asiantuntijoita Suomessa ja OK-akademiin professori, sen lisäksi ja erityisesti hän on tietysti tehnyt hienon kulttuuriteon täällä Teualla ostamalla kunnalta takaisin suun kotitalon. Ja Markkuhan saadetaan nähdä myös kitara sylissä bändinsä kanssa treenikämpällä. Näiden kolmen puheenvuoron jälkeen meillä on paneelikeskustelu, jonka vetäjäksi olemme saaneet päätoimittaja Toni Viljanmaan. Tarkoitus on, että paneelissa palaamme tähän päivään ja mietimme, mikä voisi olla Englannin perintö meille tänään. Tässä on myös yleisöllä mahdollisuus kysymyksiin. Tonin tausta ennen nykyistä pohjalaisen päätoimittajuutta on monipuolisesti monissa maakuntalehdissä ja muun muassa ulkoasiainministeriön palveluksessa. Ja taitaa olla niin, että oma bändi on myös Tonilla. Tonikin voi löytyä treenikämpältä kitara sylissä ja mikrofoni edessä. Tästä nyt oikeastaan puuttuu enää, että selviäisi, että myös Paarma soittaa jossakin. Kaikki puhujilla on tämä sama. Musiikista vastaavat tänään teuvolaisen laulun kaksi voimamiestä, Matti Laudila ja Esa Kulmala, ja heitä säästää Anto Yli-Kalmi. Lauri Englannin historia on myös meidän teuvolaisten historiaa, osa meidän tarinaamme. On tärkeää tuntea historiaa ymmärtämiseen kokonaisuuksia. Se on erityisen tärkeää nyt, kun asioiden kärjistäminen ja vääristäminen tuntuvat olevan suositumpaa kuin kysymys siitä, mikä on totta. Tämä kertoo siitä, kuinka langan ohut ihmisen sivistys lopulta on. Ja olen vakuuttunut, että oman ja muiden historian tuntemus on tärkeä osa sitä perustaa, sitä sivistystä, mikä lopulta pitää meidän inhimillisinä, toisia ymmärtävinä ja tolkullisina ihmisinä ylipäätään. Tästä näkökulmasta onneksi olkoon teille, että olette tänään saapuneet seminaariin. Meillä on tällä hieno joukko, kun lisätuoleekin tuoda, niin tarkoittaa vähän toista sataa. Lauri Englannin tarina on myös osa meidän tarinaa. Omat juuret seuraavat meitä. Meistä jokaisen matka on monien sattumien saatto. Tervetuloa.
Liemen varasta aloittaa Erkkilän pappilan seurakunnan ensimmäisen pappilan vaihe, historiallisen vaiheen selvittely aivan alussa. Toivon, että esitykseni käy päivityksestä niille, jotka joutuvat kuulemaan ehkä joitakin tuttuja asioita taas kerran. Kuuluttuaan pitkään Närpiön emäseurakuntaan saarnahuonekuntana keualaiset saivat usean epäonnistuneen hakemuksen jälkeen vihdoin 1694 kuningas Kaarle 11 tekemällä kuninkaallisella päätöksellä oman kappaleensa. Myönteisen päätökseen johtaneen anomuksen tueksi Keuan saarnahuonekunnan 38 isäntää olivat edellisenä vuonna piispan käräjillä lupautuneet maksamaan papilleen paremman palkan kuin kappalansa yleensä sai. Tuomiokapitulin puoltavan päätöksen perustelu kuuluu näin. Vaikkei toimenpide ollut välttämätön, koska Närpiön papit olivat saarnanneet kappelissa useammin kuin joka kolmas sunnuntai. Minusta perustelu tuntuu hieman siltä, että se on annettu pitkin hampaa. Joka tapauksessa näihin keuvasta tuli Närpiön kappelisen. Ensimmäisen kappalaisen keuvalaiset saivat Kristiinan kaupungin pedagogian opettajana toimineesta Simon Carlanderista, jonka sukujuuret ovat Pohjois-Pohjanmaalla Suursillien laajassa pappissuvussa. Virkataloksi keuvalaiset lunastivat kappalaiselleen Erkkilän kruununtilan, jonka silloin omistaja oli jo huonokuntoiseksi käynyt Niilo Tuomaanpoika, eikä jaksanut enää sitä viljellä. Peltoa siinä oli 12 tynnyrin alaa, eli noin 6 hehtaaria, ja hieman vähemmän. Seuraavana vuonna kuningas myösi talolle verovapauden, mitä muutkin kappalaiset nauttivat, kuten määräisessä todettiin. Ensimmäisen pappilan rakennuksensa seurakunta sai ostamalla Erkkilän talon, jota myöhemmin laajennettiin. Kappelikausi kesti melko tarkasti 100 vuotta. Tuona aikana Erkkilää isännöi vain 4 eri kappalaista, sillä kaikki hoitivat virkansa yli 2 vuosikymmentä. Viimeinen heistä oli Johan Forsman, josta tuli Teuan seurakunnan ensimmäinen kirkkoherra, kun Teua sai oikeuden oman kirkkoherraan Gustav IV. Adolfin Rottningholmin linnassa allekirjoittamalla julistuksella 1795. Tärkeimpänä perusteina mainitaan, että kappeli oli yli 5 neliöpenin kulman, aika hauska pinta, 5 neliöpenin kulman laajuinen, ja sen väestö ymmärsi vain suomea. Tällä päätöksellä Teuvasta tuli itsenäinen kirkkoherrakunta. Forsmannin työkausi teuvalaisten pappina kesti peräti 43 vuotta, joka on toistaiseksi pisin Teuvan seura. Itsenäiseen Teuan kirkkoherrakuntaan kuului saarnahuonekuntana enemmistöltään ruotsinkielinen Pirkkikylä sekä sen osana Närpijoki, jossa puhuttiin pääasiassa suomea. Jurvan Järvenpääkin oli silloin osa Teuaa. Teua oli itse asiassa suomenkielisen Etelä-Pohjanmaan Ainola 1700-luvulla itsenäistynyt ja heti oman kirkkoherran saanut pastoreiksi.
Käräjät olivat maaseudulla 1600-luvun lopulle saakka itsehallinnon tärkein toimielin, jossa talonpojat toimivat valtamiehinä ja huolehtivat usein myös päätösten toimeenpanosta. Aluksi teuvalaisten asioista päätettiin Närpiön käräjillä, kunnes 1851 teuva sai oman hallesmaan. Pitäjien papit velvoitettiin virallisesti vasta 1723 pitämään vähintään 2 pitäjän kokousta vuodessa. Tämän jälkeen käräjien rinnalla toimineista pitäjän kokouksista eli kirkon kokouksista tuli sekä kirkko- että hallintopitäjien tärkein paikallinen ratkaisupaikka. Sunnuntaisen jumalanpalveluksen jälkeen pidetyissä pitäjän kokouksissa käsiteltiin hengellisten asioiden ohella myös maallisia asioita. Esimerkkeinä vaivaishoito, kansanopetus, terveydenhoito, jotka ehkä olivat tärkeimpiä, muita käsiteltäviä asioita olivat teiden kunnossa pito ja rakentaminen, kyyditys, paloapu, yhteiset rakennuspankkeet ja yleensä rasitusten jakaminen. Samantapaisia asioita käsiteltiin myös Teuvan kirkon kokouksessa. Näiden kokousten toiminta oli pitkään vakiintumatonta, jopa nimeä myöten. 1700-luvulla käytettiin yleisesti joko pitäjän kokous tai kirkon kokous nimitystä. 1800-luvulla kirkon kokous yleistyi, mutta vasta 1865 asetus kunnallishallinnosta maalla sekä vuoden 1869 kirkkolaki erottivat selkeästi kirkon ja kunnan toimintaa. Paikallisesta itsehallinnosta toimihenkilöt olivat avainasemassa. Kirkkoherran asema oli aivan keskeinen, sillä hän oli koolle kutsuja, puheenjohtaja ja asioiden esille nostaja. Hänellä oli jo virantuo arvovalta sekä luku- ja kirjoitustaito ja yleensä hän myös osasi sekä suomen että ruotsin kieli. Luottamustehtävistä tärkein oli kirkon isännän tehtävä. Vaaleilla valitun kirkon isännän tuli huolehtia seurakunnan taloudesta sekä pienempien korjausten suorittamisesta kirkossa. Läheskään aina kirkon isännällä ei ollut tehtävän edellyttämää kirjoitus- ja tilinpitotaitoa. Tässä hänen apunaan oli kansan luottamusmiehen ja virkakoneistoon päin toiminut pitäjän kirju, jonka tehtävä oli siirtynyt käräjiltä pitäjän kokoukseen. Hänen tuli olla kirjoitustaitoinen ja ruotsin kieltä osaava henkilö, joka avusti talonpoikia virkakoneistoon päin ja hoiti monia muitakin paikallisille ihmisille suorastaan ylivoimaisia tehtäviä, esimerkiksi valituksia ja kääntäen ruotsinkielisiä asiakirjoja. Uudennusmiehen eli seksmannin puolestaan tuli huolehtia, että seurakunnan asukkaat suorittivat yhteiset velvollisuudet, elivät Herran nuhteessa ja tottelivat annettuja käskyjä. Erkkilän pappilassa ehti sen 272 vuoden aikana asua 11 kirkkoherraa sekä 4 kappalaista ja lisäksi usein myöskin kirkkoherran apupappeja. Ajoittain apupapit asuivat myöskin Tuokkolassa tai Hakalassa. Pappilan rakennus oli sekä pappisperheiden koti että virastotalo, josta seurakuntalaiset kävivät hoitamassa asioitaan ja josta myös toimitettiin kasteita ja vihkimiseen sekä pidettiin kokouksia.
Kirkkoherrat olivat kukin aikanaan alueen merkkihenkilöitä, jotka hoitivat kirkollisten tehtävien lisäksi lukuisia muitakin yhteisiä asioita ja omilla toimillaan olivat kehittämässä paikalla. Muutamat heistä vaikuttivat myös Teuvan ulkopuolella. Esimerkiksi Abraham Kajaanus 1800-luvun alussa harjoitti papin toimen ohella myös lääkärinä. Hänen taitonsa lääkärinä tunnettiin ja siihen luotettiin niin hyvin, että potilaat tuli omasta ja maakunnan muistakin pitäjistä ja jopa maakunnan ulkopuolelta aika 100 kuukautta. Kajaanuksen jälkeen kirkkoherraksi valittiin Pietari Tiklee, joka puolestaan osallistui suomalaisen kirjallisuuden seuran perustamiseen. Järjestyksessä 5. kirkkoherra oli Wilhelm Ingman, jonka virkakaudelle sattuivat pahat nälkävuodet ja myös Erkkilän ensimmäisen pappilarakennuksen tuhon tulipalo. Hänen aikanaan myöskin seurakuntaan oli leviämässä uusi uskonnollinen liike, eli lestadiolaisuus. Kirkon yleisen kannan mukaisesti Immankin vastusti alkuun liike. Hänen kerrotaan olleen itse mukana peltotöistä renkien ja torpparien ohella. Hän oli voimiltaan vahva mies, josta eräs torppari ihailen kertoi. Nosti täyden tervatynnyri suorille käsille. Vuonna 1868 Ingmanin perheeseen syntyi Lars Johannes, eli tuttavallisemmin Lauri Johannes, josta vuosien myötä tuli tunnetuin Teuvalla syntynyt henkilö. Hänestä kuulemme hetken kuluttua lisää. 1875 Erkkilä koki kovia, kun tuli pääsi irti Leski Ruustinna Emma Ingmannin hallinnoimasta pappilassa. Raju tulipalo tuhosi päärakennuksen ja suurimman osan 17 rakennuksen rakennuspyhdystä. Ainoastaan kauempana sijainneet sauna, kellari, riihtä, paja, säilyi. Muistona tästä sinänsä ikävästä tapauksesta on tämän kulttuuritalon Orrelan näyttelyosastolla vanha keinutuoli, joka on ainoa tunnettu palosta pelastunut esine. Tämä keinutuoli kiersi Ingmannin suvun mukana 140 vuotta, kunnes se palasi takaisin Teuvalle Kaarina ja Petri Ingmannin lahjoittamaan pari vuotta sitten. Palaneen pappilan paikalle rakennettiin uusi 40 kyynärää, eli noin 23 metriä pitkä pappilan rakennus ja myös uudet tarpeelliset ulkorakennukset. Tämän pappilan rakennus moni vanhempi teurolainen muistaa, joka on palokuvittikon. Toiseksi viimeisellä kirkkoherrana Erkkilässä asui perheineen meidän nykyisen kirkkoherranne isoisä Juho Annola. Hän toimi kansanedustajana vuosina 1930-38 ja toistamisen 1940-1950. Vuonna 1881 suoritetun katselmuksen mukaan Erkkilä oli kasvanut koltaan suureksi yhden 800 manttaalin tilaksi. Viljeltyä oli 64 sekä luonnonniittyä 120, hyötymetsää 620, joutumaita 10 tynnyriä. Eli jakamalla luvut kahtia saadaan pinta-alan muutettua hehtaaria. Pappilassa oli suuri karjasiina, 9 hevosta, 4 varsaa, 1 sonni,
28 lehmää, 10 nautaa, 40 lammasta, 6 sikaa ja 30 kanaa. Näin katselmuksista on todettu. Tässä vaiheessa Erkkilä oli siis yksi pitäjän mahtitiloista, jossa oli useita renkejä ja joka sai tarpeellista kausityövoimaa seurakunnan mailla sijainneiden mäkitupalaisten ja torppareiden taksimäärässä. Vuonna 1868 perustetun Teuvan kunnan hallinnosta Erkkilän kirkkoherroja ja muitakin pappismiehiä tarvittiin pitkään. Teuvan kuntakokouksen 14 esimiehestä 6 oli pappeja, jotka hoitivat esimiehen tehtäviä yhteensä yli 20 vuotta. Osoittaa kirkonmiesten tärkeää osuutta siinä vaiheessa, kun kunnallisen itsehallinnon asioita otettiin. Seurakunnan väkiluvun kasvu aiheutti kirkkoherran työmäärän kasvamisen, vaikka kunnalliset luottamustoimet 1800-luvun viimeisellä neljänneksellä vähemmän. Hänellä olikin jatkuvasti näitä apupappeja, jotka usein vaihtuivat. Jo 1894 pohdittiin kappalaisopiston perustamista, kun asukkaita Teuvalla oli suunnilleen sama määrä kuin nykyisin. Kuitenkin vasta 1908 saatiin toinen vakinainen pappi, kun aikaisemman kirkkoherran poika, nuorempi lehmä, valittiin kappalaiseksi. Erkkilän pinta-ala pieneni, kun sen maista erotettiin kappalaista varten Rauhalan virkatalo, jossa nykyisin toimii seurakunnan nuorisotalo. Samassa rakennuksessa. Ja rakennettiin sille tarpeelliset ulkorakennukset. Seurakunnalla oli tämän jälkeen 3 virkataloa, kun lukkari asui Orvalan virkataloa, jonka maista itse asiassa tämänkin talon tontti on aikanaan erotettu, samoin kuin jonka on nykyisen kirkon tontti. Sekin on ollut Orvalan virkatalo. Rukohjan radan pohjaksi Erkkilän maata tarkoitettiin 1901. Ajan tavan mukaan Erkkilään kuului lukuisia torppia. 1900-luvun ensimmäisellä neljänneksellä Erkkilässä oli yli 50 torppia. Torpista, ja nämä sijaitsivat niin sanotulla Pappilan haan alueella. Torpista osa itsenäistyi vapaaehtoisiin sopimuksiin, osa torpparilaiset tuli. Talvisodan jälkeen osa Pappilan maista luovutettiin pika-asutuslain nojalla Karjalan siirtoväelle ja niille muodostettiin 12 viljelystilaa. Jatkosodan jälkeen Pappilan maan alueelle muodostettiin 6 tiloja, joita asuttivat rintamamiehet ja siirtoväet. Edellisellä kerralla seurakunta luovutti maata noin 165 hehtaaria ja jälkimmäisellä kerralla yli 250 hehtaaria. Luovutusten jälkeen pappiloille oma maatalouden harjoittaminen päättyi. Erkkilän historia pappilana päättyi 1966, kun Teuvan seurakunta myi rakennusryhmän tontteineen Teuvan kunnan. Tiloissa toimi aluksi osa Teuvan kansalaiskoulusta vuoteen 1970, jolloin Teuvan ammatillinen aikuiskoulutuskeskus siirtyi alueelle. Erkkilä oli aikanaan paikallishistoriallisesti erittäin merkittävä pappi, josta johdettiin alkuun jopa nykyistä Teuvan pitäjää suuremman alueen hengellistä, hengistä ja jopa taloudellista kehitystä. Arkkipiispa, jotka vaan.
No, täytyy aivan ensimmäiseksi pyytää anteeksi sitä, että minulla on huono matikka päällä. Minä jälkeenpäin hoksasin, että taisin tulla tuolla muistomerkille sanoneeksi Lauri Immanin kuolemasta, syntymästä on 159 vuotta, 149 vuotta on oikein. Eli ensi vuonna tulee 150 vuotta, että jotenkin ehkä se matikka pää tai muuten lomahtamasta tuli väärin ilmaisuus. No nyt se on korjattu. Vuonna 1930 pidettiin arkkipiispan vaali. Se herätti tavallista enemmän silloin huomiota. Kesällä kuollut arkkipiispa Gustav Johansson oli ollut todellinen kirkon patriarkka. Hän oli ollut arkkipiispanakin yli 30 vuotta. Edellisestä vuosisadasta 1800-luvun puolelta lähtien. Enemmän kuin kukaan toinen ennen häntä tai hänen jälkeensä. Mutta monen mielestä liian kauan. Vanhuksen viimeiset vuodet olivat olleet hiljaisia. Teologisesti hän oli jäänyt syrjään ajan virrasta. Ja nyt odotettiin suurella mielenkiinnolla uuden ajan alkua. Toinen huomattava huomiota herättänyt asia oli monen mielestä sitten erikoinen vaalitulos. Valituksi tullut Lauri Immanhan oli tunnettu enemmän valtiomiehenä ja poliitikkona kuin kirkkomiehenä. Hän oli jo parinkymmenen vuoden ajan ollut yksi maan kaikkein näkyvimmistä poliitikoista. Kahdesti pääministerinä ja sitten ministerinä ja eduskunnan puhemiehenä ja niin edelleen. Siellä ohjelmassa siinä nämä kaikki asiat luetellaan käsiopetuksessa. Kokoomuspuolueen puheenjohtajana hän on poliitikko pitkät ajat johtotehtävissä. Ainakin niin sanotun suuren yleisön mielessä tuntemattomaksi olivat jääneet hänen toimintansa kirkollisena päättäjänä ja teologian professorina. Arkkipiispan vaalin valitsijat katsoivat kuitenkin häntä nyt tarvittavan kirkon johtopäivältä. Itse asiassa Ilman oli ensisijaisesti kirkonmies, pappi ja teologi. Sellaiseksi hän oli tähän lähtiessään opintien ja valmistunut. Hän oli kaikkina politiikan vuosinaan ollut hämmästyttävän aktiivinen myös kirkollisessa toiminnassa. Hän oli ollut kirkolliskokouksen jäsen jatkuvasti vuodesta 1913 lähtien, yhtä kokousta lukuun ottamatta. Valiokuntien puheenjohtajana, usean komitean, kirkollisen komitean jäsenenä ja niin edelleen. Luottamustehtäviä hän hoiti Helsingin seurakunnissa ja useissa kirkollisissa järjestöissä. Samaan aikaan, kun hän oli valtiomiehenä, poliitikkona, ministerinä ja niin edelleen. Hän kirjoitti ahkerasti sanoma- ja aikakauslehtiin kirkollisista, ajankohtaisista ja teologisista kysymyksistä. Hänen maltillinen keskitien konservatismissa ei ollut sittenkään leimannut häntä pelkästään puoluepoliitikoksi, koska hän saavutti syksyn 30 arkkipiispan vaalissa huomattavan kannatuksen, voittain muutamalla äänellä vahvan kilpailijansa Viipurin piispan aivan. Mutta millainen mies tämä uusi arkkipiispa sitten oli? No, hänen elämäänsä ja toimintaansa on tänään valotettu jo aika tavalla. Syntyi täällä Wilhelm Immanin Keuvan kirkkoherran 11. lapsena. Isä kuoli Laurin ollessa 7-vuotias vähän alle. Silloin oli lapsia elossa kaikkiaan 11. Wilhelm Immann, siis Laurin isä,
oli oman sukuhaaransa ensimmäinen pappi. Se ei ollut tällainen pappissukuhaara. Etäisempiä sukulaisia kyllä oli enemmänkin pappisuralla. Sen sijaan äiti Emma Ottilia omaa sukua Sali, joka oli Wilhelm Wittmanin toinen vaimo. Hän oli vanhaa ruotsalaisperäistä pappissukua. Ja hänen kauttaan Lauri Wittman oli edeltäjänsä Gustav Johanssonin serkku ja sukua myös seuraajalle Erkki Kailalle. Samoin samaa sukupiiriin kuului sitten vähän myöhemmin arkkipiispaksi tullut Mikko Juh. Pappissuku jatkui ja laajeni sitten Wittmanin perheen kautta, sillä pojista 5 luki papiksi, siis Lauri Wittman. Tosin vain Lauri jatkoi teologisia opintoja perustasolla pidemmän. Koti oli vahvasti herännäishenkinen, mikä näkyi Wittmanin katsomuksissa myöhemminkin. Ja se näkyi muun muassa noissa vanhoissa valokuvissa. Lauri Wittmanista nuorena koulupoikana, hän oli aina jakaus keskellä päällä. Myöskin sitten vanhemmat. Se jakaus oli vaan levinnyt vähän laajemmin. Mutta Wittman ei sitten aikuisena oikeastaan herännäisliikkeeseen, niin kuin ei muihinkaan kirkollisiin herätysliikkeisiin varsinaisesti sitoutu. No, äiti Emma perheineen muutti sitten täältä Vaasaan, jossa Lauri kävi koulunsa. Äiti elätti perheensä Vaasassa koulukortteen ja pitämään. Sieltä Lauri sai päästötodistuksen Vaasan ruotsalaisesta museosta keväällä 1886. Ja seuraavana syksynä hän aloitti opintonsa Helsingin yliopistossa tähtäimenä papin virkaan. Hän valmistui sieltä 1890, suoritti silloisen teologisen erotutkinnon. Mutta ei heti hakeutunut papin virkaan. Hän halusi jatkaa opintojaan ja suoritti pian filosofian kandidaatin tutkinnon. Ja hänelle järjestyi mahdollisuus opiskeluun myös Saksassa. Vuoden opinnot siellä antoivat hänelle monia virikkeitä. Hän perehtyi etenkin pedagogiikkaan ja teologiaan. Tutustui siellä saksalaiseen kansallismielisyyteen, joka oli kovasti nousussa. Ja se teki häneen vähän epämiellyttävän vaikutuksen, tämä saksalaismielisyys, näin kerrotaan. Ja tavallaan sen vastavaikutuksena hän sitten Suomeen palattuaan lähti mukaan suomalaisuusliikkeeseen. Opintojensa ohella Wittman hoiti sitten yliopistossa teologian assistentin Helsingin eri koulujen uskonnonopettajan sijaisuuksia sekä vuodesta 1894 Vaasassa suomalaisen normaalikoulun lehtorin virkaan. Edellisenä vuonna hän oli saanut pappisvihkimyksen Porvoossa. Väitteli sitten tohtoriksi, tai siihen aikaan sanottiin vielä lisensiaatiksi, mutta se vastaa sumille nykyään tohtoria. Vuonna 1900 hänen väitöskirjansa aihe oli Jeesuksen opetuslapseus, Jeesuksen opetuslapsi kasvatus. Tällainen nimi liittyy tähän pedagogiin ja teologiaa. Sen jälkeen hän sai sitten yliopistolta viran, assistenttiviran ja sitten vähän myöhemmin professorin viran käytännöllisessä teologiassa, jossa hänestä tuli pappien kouluttaja ja kasvattaja. Professoriksi hänet nimitettiin 1916. Ja siinä tehtävässä hän teki normaaleita professorin tehtäviä. Siis hänen tehtävänsä oli kasvattaa tulevia pappeja, opettaa heitä käytännön asioissa. Hänen erityisalansa oli tämä pedagogiikka, kasvatus- ja opetusoppi nimenomaan, ja sitten toisaalta kirkko-oikeus ja kirkollinen hallinto. Nämä olivat hänen spesiaalit.
alueella, jossa hän on varsinainen asiantuntija. Tästä pedagogiikasta sen verran pieni maininta, että hän oli siellä Saksassa ja jo ennen sitä ehkä ihastunut niin sanottuun Herbert-Zieglerilaiseen kasvatusmetodiin ja sen pyrkimykseen, jossa oli voimakas tämmöinen oppilaiden, nuorten ja lasten siveellisen luonteen kehittäminen. Tämä sopi hyvin Nymanin ajatusmaailmaan ja hänestä tuli yksi tämän pedagogiikan uranuurtajia maassa. Siitä on nimenomaan tästä puolesta tehty myöskin teologiatohtori Harmi Välimäki, joka on tehnyt kaksi teologian väitöskirjaa ja teologian väitöskirjaa ja kasvatusopin väitöskirjaa ja tämän kasvatusopin väitöskirjaa juuri tästä Nymanin pedagogisesta puolesta. Teologiset tutkimukset jäivät kyllä hänellä sitten vähän vähemmälle sen jälkeen, kun hän oli lähtenyt politiikkaan ja professoriksi. Ahkera kirjoittaja hän oli suuntasi sen jälkeen kirjallisen toimintansa enemmän ajankohtaisiin kirkollisiin kysymyksiin. Muutama sana Nymanista valtiomiehenä. Tähän yhteyteen. Ylioppilasvuosinaan Nyman ei ollut erityisesti innostunut opiskelijatoiminnasta tai politiikasta, mutta sen Saksan matkansa jälkeen hän kiinnostui yhteiskunnallisiin asioihin ja sortovuosien paineessa tämä isänmaallinen into vei hänen mukaan politiikkaan. Huolimatta ruotsinkielisestä kotitaustastaan aiemmasta taipumuksesta on perussuomalaisen perustuslaillisuuteen, ei perussuomalaisen, vaan perustuslaillisuuteen, ei tule vääriä yhteyksiä mainittuja, niin hän löysi oman poliittisen kotinsa vanhasuomalaisesta liikkeestä, joka sitten vanhasuomalainen puolue muutti nimensä kokoomukseksi myöhemmin. Valtiopäiväura alkoi jo viimeisillä säätyajan valtiopäivillä 1905-1906 ja jatkui sitten valittuna edustajana kaikilla valtiopäivillä vuoteen 1929 saakka lukuun ottamatta yhtä kolmivuotiskautta väliin. Hän kohosi nopeasti puolueensa johtavien miesten joukkoon ja vuonna 13 ensi kertaa eduskunnan puhemies. Hän kuului politiikan ykkösketjuun ehdottomasti, niin niistä aiheista lukee. Niissäkin hallituksissa muuten, joissa hän ei ollut pääministerinä, niin aikalaiset sanovat, että häntä pidettiin monta kertaa tosiasiallisena hallituksen johtajana, vaikutusvaltaisena henkilönä siellä. Nymania arvostettiin taitavana politiikan monenlaiset kuviot, hyvin tuntevana vaikuttajana, vanhasuomalaiskokoomuslaisena konservatiivina. Hän sai tietysti myös runsaasti vastustajia, mutta samalla myös arvostusta ylin puolueen rajoille. Tähän vaikutti hänen joustavuutensa poliittisissa linjanvedoissa. Hän kulki puolueessaan eräänlaista keskitietä, ja oli valmis myös etsimään vaikeissa kysymyksissä sovitteluratkaisuja, kuten oli myöskin valmis niin hänelle osoitettaessa muuttamaan kannaansa. Silloin sellaista joustavuutta hänessä oli. Hän vastusti kyllä jyrkästi ääriliikkeitä niin vasemmistolaista kuin äärioikeistolaista. Ääritoimintaa ja äärinäkemyksiä. Nymanin poliittista toimintaa erityisesti tutkinut professori Vesa Paris luonnehtii häntä pragmaattiseksi konservatiiviksi ja porvarillisen yhteistyön ajajaksi, jonka toimintaohjeet olivat ideologisesti lukkoon lyötyjen ratkaisujen välttäminen ja olosuhteiden huomioon ottaminen.
Hänessä ei ollut kansaa menevää karismaattisuutta, vaan hän oli enemmän valiokunta- ja neuvottelun kuultaja, joka osasi ja käyttikin vaikutusvaltaansa suurelta osin muualla kuin julkisuudessa. Poliittisissa pakinoissa ja pilapiirroksissa Ingman oli hyvin suosittu hahmo. Vaikka hän ei ollutkaan alun perin esikuva sille pilapiirrosten kokoomuslaiselle lihavahkolle kypäräpapille, niin hänen yhdellä hahmonsa esiintyi useimmiten edustamassa pilapiirroksissa puolueitaan. Iso Lauri, kuten häntä nimitettiin sekä politiikassa että kirkossa, Iso Lauri oli itse asiassa osuva lempinimi sekä hänen ulkoisen hahmonsa että vaikutusvaltansa perusteella. Sitten jotakin hänestä teologina ja kirkkopoliitikkona. Teologisissa opinnoissa Immanilla oli kaksi läheistä opettajaa, jotka johdattivat hänen opiskeluaikana niin sanotun raamatullisen teologian, eli pekkiläisyyden kannalta. Tämä raamatullinen suunta oikeastaan tunnetaan yleisesti täällä Pohjanmaalla kyllä aika hyvin. Se oli melkein, voi sanoa, kansanomainen herätysliike, joka syntyi alun perin herännäisyydestä eronneiden pappien muodostaman joukkoon. Mutta siinä oli sitten teologisia esikuvia nimenomaan Saksassa. Johann Tobias Beck oli tämä profeetta, josta tämä sai alkunsa tämä liike, ja sen perus ajatus oli nimenomaan tämmöinen vahva raamatullisuus, että raamatun mukaan piti elää ja siitä oppia ammentaa mahdollisimman tarkkaan. Se nyt ei ihan tarkkaan vastannut tämmöistä nykyajan käsitystä fundamentalistista, mutta oli kyllä sinne päin olemassa. Se oli oikeastaan papistossa semmoinen vahvi liike juuri siinä vuosisadan vaihteessa ja 1900-luvun alkuvuosina. Tähän Ingman liittyi. Tähän kehitykseen vaikutti hänelle tärkeäksi muodostunut teologinen lauantai-seura. Se oli aluksi epävirallinen nuoren teologipolven keskustelupiiri, jonka aiheena olivat sekä teologiset että käytännölliset kirkolliset aiheet. Sen jäsenistä monet olivat opiskelleet ulkomailla ja saaneet vaikutteita modernista teologiasta. Ja näin se liike tai ryhmä toi kirkolliseen keskusteluun uusia kirkon vanhoillisesta johdosta poikkeavia näkemyksiä. Se muodosti ytimen syntyneelle niin sanotulle nuorekirkolliselle liikkeelle. Toiminta keskittyi sekä kirkon sisäiseen uudistamiseen että apologeettiseen, siis kristinuskoa älyllisesti puolustavaan dialogiin, vapaamielisen ja kirkon vastaisen sivistyneisön sekä sosialistisen työväenliikkeen kanssa. Seura tuotti aiheeseen liittyvää kirjallisuutta, eivätkä myöskään poliittiset kysymykset olleet sille vieraille. Seuran henkisenä johtajana on pidetty Viipurin piispa, myöhemmin arkkipiispa Heikki Kaino. Mutta myös Lauri Ingman, hänen toverinaan, joka liittyi seuraan pian Saksasta paljon jälkeen, oli yksi aktiivisimpia vaikuttajia. Tämän liikkeen ja seuran jäsenet oikeastaan valloittivat 1920- ja 30-luvulla kirkon kaikki merkittävin johtoasemat. Arkkipiispan virkaa on myöhemmin. Lauantai-seuran perintönä Ingman edusti edeltäjäänsä Gustav Johanssoniin verraten uudenlaista kirkon uudistuksille avoimempaa teologista ja kirkkopoliittista linjaa. Vaikka ikävuosien karttuessa hänenkin kohdallaan nuoruuden uudistusmieli tasaantui, merkitsi arkkipiispan vaihdos 1930. Joka tapauksessa kirkon johdossa merkittävää muutosta uudempaan, modernimpaan suuntaan. Tätä Ingman tuo arkkipiispaksi merkitsi.
kirkkopoliitikkona immanoin vaikutusvaltainen ja merkittävä. Tässä yhteydessä hänen toimiinsa voi viitata vain tärkeimmiltä osin. Mitä hän on kirkkopoliitikkona? Haikka hän oli politiikassa aika lailla vanhoinen, konservatiivinen. Hän kirkollisissa asioissa edusti joitakin hämmästyttävän moderneja, valtavirrasta poikkeavia näkemyksiä. Hänellä oli hyvin vahva kansankirkkonäkemys. Suomen luterilainen kirkko ei ollut hänen mielestään kansankirkko suuren jäsenmääränsä vuoksi, vaan toimintansa ansiosta. Kansankirkko oli kansan omakseen tuntema kirkko. Se oli hänen tärkeä. Siihen ei kuitenkaan tullut kuulua pakollisesti. Niinpä hän ajoi voimakkaasti uskonnonvapautta. Ja uskonnonvapauslaki, jonka vahvimpia puolesta puhujia vastoin kirkon johdon enemmistön kantaa. Hän oli, se saatiin vuonna 1922, tämä uskonnonvapauslaki. Tässä asiassa Immanuel oli kiivas ja aktiivinen. Uskonnonvapauden ohella hän vaati myös niin sanotun ehtoollispakon poistamista. Tämä ehtoollispakko tarkoitti sitä, että jos olisi naimisiin, niin oli oltava todistus konfirmaatiosta ja ehtoollisella käymistä. Ja sen seurauksena sillä ehtoollisella oli käytävä myös naimisiin. Immanuel ei pitänyt tätä oikeana, että joku tulee pyhälle sakramentille vain sitä varten, että saa naimisiin. Ei se on sakramentin väärinkäyttö. Ja vaikka arkkipiispa kovasti puolusti ja monen muutkin kirkon miehet, niin Immanuel ajoi vahvasti tätä ehtoollispakon poistamista. Hän oli hyvin moderni siinä mielessä ja se sitten toteutui. Niin ikään Immanuel vaati valinnaista siviiliavioliittoa. Se oli yksi hänen ohjelmansa vaatimuksia. Modernia ajattelutapaa edustivat myös papinvaalin muuttaminen varallisuusperusteisesta henkilöperusteiseksi. Siis äänimäärä papinvaalissa ei sitten hänen mukaansa pitänyt riippua siitä, kuinka paljon hehtaareita olisi. Kuinka paljon oli varallisuutta, vai jokaisella tulisi olla samanlainen äänimäärä. Tämäkin sitten toteutettiin. Ja vielä yksi asia sanoi, että hän ajoi hyvin voimakkaasti naisten vaalikelpoisuutta kaikkiin kirkollisiin luottamuksiin. Sekin oli aivan uutta. Silloin ei ollut taisi pääsyä kirkkovaltuustoon tai muihin tehtäviin. Immanuel ajoi tätä. Kirkollinen vähemmistö oli hänen takanaan, mutta sekin tuli sitten pian voimaan. Siis näissä asioissa hän oli hämmästyttävä moderni nykyaikainen ihmisellä. Vaikka hän oli leimattu konservatiivisesti. Mutta hän oli valmis uudistuksiin. Ja kun tällainen mies sitten tuli arkkipiispaksi, ja edellinen arkkipiispa oli oikein hänen vastustajansa olivat leimanneet taantumuksen mustimmaksi edustajaksi. Arkkipiispa Juhansson, joka oli hyvin vanhoinen, tai hyvin vanhoinen päivänä. Niin siinä oli suuret odotukset tähän arkkipiispan vaaliin siinä vaiheessa. Ja Immanuel katsottiin, että hän on oikea. Hän oli juuri silloin 1920-luvun lopussa vetäytymässä politiikasta. Hän oli jo ikään kuin ja hän katsoi, ettei hän enää halua eduskuntaa, niin asettui keidokkaaksi, vaan hän vetäytyi sinne hoitamaan lopuksi aikaansa professorin virkaa yliopistoon. Hänen vaikutusvaltaisakin omassa puolueessa oli jo siinä vaiheessa vähän heikentynyt, oli uusia johtajia, sellaisia paasikin. Ja muuten.
Myös hänen terveydentilansa oli vähän huonontunut. Hän oli joutunut turvautumaan sopittiin sairauskoviin, jotka olivat hänelle erittäin vaikeita. Starkpiispa Paasi tässä välissä olisi kertoa, että se herätti todella suurta mielenkiintoa jo silloin poikkeuksellisesti. Ja sitä kirjoitettiin näistä ehdokkaista sitten myös ihan maallisissa lehdissä, vaikka kuinka paljon. Siihen oli sinne niin loppusuoralle valikoitunut kolme ehdokasta. Imman oli yksi. Siinä oli hyvin vahva ehdokas, oli Viipurin piippakunnan piispa Erkki Kaila. Oli vähän sukuakin Immanille, niin kuin totesi. Ja sitten Helsingin teologisen tiedekunnan johtava ja tunnetun professori Antti J. Pietinen, joka oli tunnettu hyvin ankarana ja tiukkana, kaikkia mahdollisia asioita helposti kritisoivana miehenä. Tompan Tuomo, sen niminen poliittinen pakinoitsija, kirjoitteli. Hän tunnetti koko maassa, hän kirjoitteli pakinoita moniinkin lehtiin. Kirjoitti vähän ennen tätä arkkipiispan vaalia suunnilleen tähän tapaan, että saa nähdä, kenet me näistä kolmesta sitten saamme arkkipiispaksi. Ne ovat vähän erilaisia mieliä. Jos me sanomme tämän Viipurin piispan Kaila, niin me saamme sitten arkkipiispan. Jos me saamme professori Ingmanin, niin me saamme arkkipiispan. Jos me saamme tämän professori Pietilän, niin me saammekin arkkipiiskan. Tämäkin ehkä kuvaa vähän Ingmanin asemaan tässä. Hän on tuonnettansa ja arkkipiispan he saivat. Ingmanista tuli arkkipiispa vuonna syksyllä 30 hänen pihittiin marraskuussa muistaakseni. Kun hän tuli arkkipiispaksi, niin tietysti heräsi se kysymys, että onko hän nyt sitten piispa vai poliitikko. Hänet poliitikkoja tunnettiin. Ja tämä oli suuri kysymys, tämä hänen menneisyytensä, poliittisen menneisyytensä ja arkkipiispuuden suhde. Siinä olikin tietty jännite, koska jokaista arkkipiispan julkista kannanottoa, varsinkin yhteiskunnallisissa asioissa, arvioitiin myös poliittiselta kannalta. Toista mieltä olevat halusivatkin leimata heti Ingmanin politikoivaksi kirkon johtajaksi. Toisaalta Ingmanilla oli juuri taustansa vuoksi hyvät edellytykset ottaa asiantuntevasti kantaa ajan yhteiskunnallisiin ja eettisiin kysymyksiin. Hänellä oli hyvät suhteet niin presidenttiin kuin muihin johtaviin miehiin ja kyllä hän käytti sitä vaikutusvaltaansa sitten ei julkisesti vaan enemmän taustalla, myöskin arkkipiispan aikanaansa, joka kyllä sitten jäi valitettavan lyhyeksi. Varsinaiseen puoluepolitiikkaan hän arkkipiispa kaudellaan varoin puuttumassa. Aivan kokonaan se ei kuitenkaan onnistunut, sillä pian virkaan astumisen jälkeen arkkipiispa joutui ottamaan kovasti kantaa asiassa, joka vaati sekä kirkollista että poliittista viisautta. Lapua liikkeeseen. Siinähän oli näyttävästi mukana papistoakin. Ja se näytti aluksi Ingmanin mielestä myönteiseltä liikkeeltä. Ottihan se jyrkän kielteisen kannan kirkkoa vastaan hyökänneeseen bolshevistiseen jumalakielteisyyteen, niin kuin sanoin. Kun sitten väkivaltaisuus tässä liikkeessä sai enemmän sijaa, hän alkoi ottaa siihen etäisyyttä. Etenkin liikkeen johdossa olevia pappismiehiä hän nuhteli. Hän puhutteli heitä ja myöskin lähetti kirjeitä Karekselle ja muille. Ja sävy jyrkkeni sitä mukaan, kun väkivaltaiset ilmiöt
kasvoivat. Tilanne kärjistyi Mäntsälän kapinan aikana. Arkkipiispa puhui radiossa ja antoi lausuman Helsingin lehtien etusivulle kannanoton, jossa hän jyrkin sanoen tuomitsi aseellisen toiminnan epäkristilliseksi, viitaten muun muassa Jeesuksen sanaan pietäminen tämän miekan käytöstä. Tähän tapaan kuului jyrähtely Turun arkkipiispan talosta. Ne, jotka nyt ovat vetäneet miekkansa tupesta, ovat ilmoittaneet sillä tahtovansa suojella muun muassa kristillistä uskontoamme sen elinjuuria vastaan tähdätön henkisen ruttoliikkeen turnauksessa. Mutta vapahtaja sanoi, pistäkää miekkanne tuppeen. Häntä ja hänen valtakuntaansa ei voida puolustaa aseilla. Joka sitä yrittää tehdä, hän ei tiedä, minkä hengen lapsi hänen tulisi olla. Jumalan valtakunnan työtä ei tehdä väellä eikä voimalla, sitä tehdään vain Herran hengellä. Miekka siis takaisin tuppeen, muuten toteutuu se sana, että ne kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Näin Ingman. Arkkipiispan kannanotto tuli samana päivänä julkisuuteen presidentti Svinhufvudin kuuluisa puhe, jossa hän sanoi, että lähtekää kotiin. Ja nämä kaksi julkilausumaa on sittemmin asetettu rinnakkain Mäntsälän kapinan ratkaisemina taltiopäivinä. Myös myöhemmin hän käytti fasismiin ja väärin ulkomaisiin esikuviin viittaavia jyrkkiä puheenvuoroja, joita varsinkin IKL:n piirissä sitten paheksuttiin. Niin, tästä kirkollisesta toiminnasta. Mä koitan olla siinä nyt lyhyt sananen. Siis hänen erityisalojaan myöskin arkkipiispana oli kasvatukselliset ja hallinnolliset kysymykset. Arkkipiispahan on suurelta osin hallintomies myöskin. Se oli hänen erityistä alansa. Hän taitavasti johti kirkkoa noina 4 vuotena, jotka hän on arkkipiispana. Hän kävi ahkerasti piispan tarkastuksella, tosi hän sairasteli välillä ja joutui niitä perumaan, mutta varsinkin ensivuosina hän teki sitä paljon. Tämä kasvatuspuoli oli hyvin tärkeä, niin kuin täällä jo viitattiin. Hän oli jo opiskeluaikana ja nuoruudessa ahkera pyhäkoulun opettaja, josta toiminnasta hän myöskin löysi vaimonsa. Ja siis väitetään, että hän myöskin näinä professorivuosinaan ja poliitikkovuosinaan piti osan aikaa pyhäkoulua. Ja piti pyhäkoulun opettajien koulutusta niin, että häntä kirkon piirissä nimenomaan pyhäkouluväki piti hänestä omana pyhäkoulupiispana. Vähän huonosti sopii hänen ulkonaiseen olemukseensa ja habitukseensa. Hänellä sydän syntyi tälle lasten ja nuorten kristilliselle kasvatukselle. Toinen tärkeä asia oli kirkon suhteet ulkomaihin, toisiin kirkkoihin. Siis ekumeeninen toiminta, se käytännössä katsoen alkoi hänen aikanaan, koska hänen edeltäjänsä ei ollut siitä asiasta olekaan innostunut. Pikemminkin päinvastoin. Ingman solmi suhteita Pohjoismaiden kirkkoihin ja myöskin muualle Eurooppaan. Se ekumeninen toiminta eteni hänen aikanaan aivan uudelle tasolle. Ja siitä tuli kirkon virallista toimintaa ensimmäistä kertaa. Ingmanin toiminta kausi arkkipiispana merkitsi siis uuden aikakauden alkua. Kirkko selvästi avautui sekä yhteiskuntaan päin. Ingmanilla oli luonnolliset suhteet politiikan johtoon, valtiojohtoon ja tuntemusasioihin. Se avautui myöskin kansainvälisesti. Vaikka Ingman oli konservatiivi, hän edusti kirkossa
raikasta uutta tuulahdusta edellisen enemmän sulkeutuneisuuden ajan jälkeen. Kovin mittaviksi nämä uudet asiat eivät kuitenkaan ehtineet kasvaa, sillä Imanin kausi jäi, niin kuin sanoin, kovin lyhyeksi. Sairaudet olivat häntä aivan viimeisenä vuosina. Kesäkuussa 1934 oli Tampereella piispavihkimys. Tampereen piispa vaihtui ja hän ei enää jaksanut sitä toimintaa, vaan hän pyysi Viipurin piispaa toimittamaan sen edestänsä. Vuonna 1934 hän siis kuoli. Muutama sana lopuksi siitä, millainen Imman oli henkilö. Hänhän oli solminut avioliiton kesäkuussa 1894 helsinkiläisen Anna Rankkeen kanssa, johon hän oli tutustunut molempien toimiessa pyhäkoulunopettajana. Se on hyvä, että nuoriskolle tässä mielessä ryhtyä toimimaan pyhäkoulunopettajana. Voi löytyä enemmän myös opettajille niitä elämän evät. Seuraavana vuonna heitä syntyi tytär, synnyi. Mutta pian nuorta perhettä kuitenkin kohtasi onnettomuus. Anna Ingman sairastui ja kuoli tyttären ollessa vielä alle vuoden ikäinen. Lauri Ingman jäi leskeksi ja yksinhuoltajaksi. Uuden avioliiton Ingman solmi sitten vuonna 1900. Puoliso oli Vaasan tyttökoulun opettaja tai Matilda Alme. Heille syntyi 5 lasta. Lisäksi perheessä oli 2 kasvattilasta. On myönnettävä, että tämän päivän juhlassa on Ingmanin jälkeläisiä myös mukana. Ingmanista henkilönä tiedetään, että hän oli hyvin työkeskeinen ja ahkera. Työ antoi elämälle sisällä. Kun lääkäri määräsi hänet hellittämään työtahtia, että nyt teet liikaa töitä, ja jopa sairaslomalle. Hän totesi eräässä kirjeessään, että ei ollut mukavaa ikävystyä kuoliaaksi pysyäkseen hengissä. Tämä oli jotenkin tyypillistä Ingmanin. Hänellä oli tämän kaltaisia ajatelmia ja suhtauksia. Kohta tulee vielä toinen. Kovin temperamenttisena häntä ei voinut pitää. Pikemminkin tyyneys ja rauhallisuus, jotka hän varmaan äidinänsä peli, kestivät tiukassakin paikassa. Edustamisesta, johon hän tietysti joutui, ja kaikenlaisesta grameudesta, jota hän oli joutunut yllin kokemaan, hän ei ollut innostunut, pikemminkin päinvastoin. Edustuspäivälliset olivat hänelle kertomansa mukaan vastenmielisiä. Vaikka hän olikin hyvä seuramies, napakka keskustelija ja viljeli usein terävää huumoria. Hän oli tunnettu tilanteeseen sopivista sutkauksistaan niin poliitikkona kuin arkkipiispana. Presidentti rouva Esther Stolberg on kertonut omissa muistelmissaan, kuinka hän istui eduskuntatalon vihkiäisjuhlassa. Kutsuvieras Lehterillä toisella puolella istui Mannerheim ja toisella puolella arkkipiispa Ingman. Kun sitten ohjelmassa tuli se vuoro, että valtiovarainministeri nousi puhumaan, niin Ingman kääntyi rouva Stolbergin puoleen ja kuiskasi hänelle, että nyt tulee kyllä pitkä puhe. Rouva kysyi, että mistä arkkipiispalla sellainen tieto on. Tämä vastasi, minä tunnen hänen isänsä, se on kirkkoherra. Siitä kai hänellä on se pitkäveteisyytensä. Pareksen mukaan, Ingmanissa oli kyllä havaittavissa ylen katsetta typeryksiä kohtaan ja kyvyttömyyttä laskeutua viiteen rationaaliselta tasolta.
Ivanin sutkaukset, joihin toisinaan sisältyi myös varsin pistävää satiiria, eivät varsinkaan poliittisia vastustajia aina miellyttäneet. Elämäntavoilta Ivanin kerrotaan olleet yksinkertainen. Taloudessa on tarkka, mutta samalla hyvin auttavainen ja toisista huolehtiva. Tämä huolehtivaisuus tuli näkyviin muun muassa siinä, että perheen talouteen oli aina kuulunut kasvattilapsia, ja palvelijoidenkin lapsille pyrittiin järjestämään hyvät koulutusmahdollisuudet. Perhe hoiti kodissaan kymmeniä vuosia halvaantunutta perheen entistä opelijatarta. Se, että hyväntekeväisyys kuului luonnollisesti kristityn perheen arkisen elämään, oli hänelle tuttua jo lapsuudesta Harmaan Teuvan elämäoppilasta. No lopuksi, inhimillisen ja elävän kuvan arkkipiispasta on antanut turkulainen rovasti Jaakko Haavio, joka on kertonut Ivanista oma muistikuvansa perusteella. Ja tähän Haavion piirtämään kuvaan minä sitten päätän tämän oman osuuteen. Haavio kirjoittaa näin. Ivan oli myös suuri humoristi. Hän luki mielellään Kiveä, Nortamoa ja Kiplingiä ja lisäsi jatkuvasti leikekokoelmaansa myös huolellisesti tallettamillaan häntä itseään esittävillä pilapiirroksilla. Hän oli aikoinaan kiitollisimpia tämän taidealan malleja. Luonteenomaisine tanakkoinen vartaloineen, kaksoisleukoineen, lipereineen ja rihmarilleineen. Tuttavallisessa seurassa Ivan oli mitä rattoisin toveri. Hän saattoi ottaa silloin esille isältään perinnönsä huivi ja puhallella yksinkertaisia sävelejä. Tällainen mies oli Lauri Ivan. Antoni Yli-Kallio Finlandia.